Hei, yes! Kyllä, kyllä, kyllä. Mä sain mä en tykkää. Anteeksi kaikki fanit, mutta mä en tykkää. Moro vaan kaikille. Mä oon Pyry ja mä oon Suomen surkein fribaaja. Tänään. Tai no ei tänään, mutta mulle on tullut paketti. Ja tänään me päästään avaamaan sitä pakettia. Ja mä oon pitkään, eli ehkä 1,5 viikkoa, koko ajan tuijotellut tätä ja miettinyt, että koska pääsee avaamaan, mutta nyt mulla on aikaa avata tätä. Nimittäin Discmanian Mystery Boxi. Nyt pääsee avaamaan. Ja mennään ihan suoraan asiaan. Täällä on vielä teipit kiinni tällä puolella. Noin. Tässä ei varmaan muuta teippiä edes ollutkaan. Oho. Okei. Nyt kun mä otan tämän toisen lapun pois, niin mä näen ekan kiekon jo. Niin mä itse asiassa otan pelkästään sen lapun pois täältä nyt. Pistän takas kiinni. Koska tässä on vielä joku lappu. Mystery Bistro. niin. Täältä voi niinku tilata erilaista. Ahaa. Eiku, mikäköhän tää nyt on? Jaa. Olisi ehkä pitänytkin vähän tutkia, kun... Hei, mutta droppi olisi täällä. Nikkes drop. Tää on ihan erinäköinenkin. Eiku, niin tää on tää ku... Eiku, tää on tää joku DNA-juttu. Joo. Okei. Elikkä siis tässä lärpäkkeessä näkyy näitä erilaisia vaihtoehtoja. Joo. Mutta nämä taitaa olla nyt vaan näitä erikoisempia, kun mä tiedän sen, että täällä on niinku jotain uusia kiekkoja, tai siis uusissa muoveissa, paremmissa muoveissa joitain kiekkoja. Ja sitten täällä on jotain ihan sellaisia jotain sellaisia vähän kurasempia kiekkoja, jotain peruskamaa. Mutta sitten täällä on kans näitä niinku signature-kiekkoja. Ainoa, mikä näistä... No, kun tässä on... Toivottavasti nämä nyt näkyy siinä yhtään. Mutta siis noin 3 featured-kiekkoa, missä on tosiaan toi Niken droppi. Kenenköhän Vanguardissa se oli, mä en edes muista, ja sitten Ganonin Cloudbreaker. Niin jos nyt noista 3 miettii, mä en tiedä, onko niitä 1, onko niitä 2, vai onko ne kaikki täällä? Mä en yhtään tiedä. Mutta ton dropin mä kyllä haluaisin. Katsotaan. Oranssi kiekko. Joku driveri. Onko tää nyt joku näistä jo? DD3. Mikä tää sitten on näistä? Tää on DNA. Eiku, onks tää on Ellas DD3. Lightweight S-line. Paljonko tää sitten painaa? En mä kyllä löydä täältä sitä painojuttua. No, mutta on tää kai kevyempi. Nyt tästä plastikista mä tykkään. Tää on joku midari. Ai niin, mä en edes näyttänyt tätä kunnolla. Anteeksi ihan kauheasti. Tässä näin. Ja vai näytinkö? En mä edes muista enää. Coltens MD1 taitaa olla. Joo, täällä lukee MD1. Niitä on Color Glow Metal Flake. Horizon Sailor. Nyt on kyllä niinku... sellaista humpuukia, että mä en niinku ymmärrä. Mutta kyllä tällaiselle midarille varmaan käyttöä tulee.
Mulla on se mun mielestä MD4, mikä mulla on käytössä. Ja se on kyllä tosi kiva. Mitkäköhän numerot tässä niinku ois edes? Yleisesti kyllä tosi flatin näköinen. Et varmaan tää on se joku semmonen ylivakaahko tai suora. Jompikumpi. Ei nyt ainakaan alivakaa. No. Oho. Okei. Mä oletan, että tää tarkoittaa, että tässä oli 2 tällaista DNA-kiekkoa. Koska nyt ei ole enää DNA-kiekko. Vaan täällä on Niken kiekkoa löytyy. Onko tää hyvä merkki kenties? Että tulisi toi droppi kanssa. Katsotaan. Nimittäin Nordic Phenom. Niklas Anttila Signature Series. Special S-Line PD. Niin tää on... Mikä tää siis on? Niin tää on PD. Onko tää Swirly-plastikissa, kun tää on vähän tällainen värikkäämpi jotenkin. Kun kattelee tätä, niin tää on... Ihan kuin tässä olisi tällaista niinku... No tällaisia renkaita vähän niinku... Aika hauska. Sinänsä tää tuntuu käteen aika miellyttävältä. Ja kun mä en tosiaan Discmanian kiekkoja edes muista, niin mä en yhtään muista millaisia numeroita PD:ssä on. Mutta mulla on jotenkin sellainen olo, että tää on sellainen joku PD. Mikä hitsi on PD? Olisikohan se joku 10404? Voisiko olla 10404? Vai olisiko se joku 10503? No en kyllä tiedä. Mutta joku sen tyyppinen tää ehkä on. Tosi siisti. Kivan tuntunen kädessä. Okei, nyt tulee taas ihan tämmönen perus S-Linein TD. Eli ei siis mitenkään ihmeellinen kiekko. Mutta 10-5-21. Mulla ei ole tähän tällaiseen slottiin mitään. Tai että lähimpänä tätä slottia mulla on se mun Cinnamon Clashilta ja sitten on Vanilla. Mutta ne on niin kuin 1 alas ja 1 ylöspäin Speedistä. Ja pakko myöntää, että tää tuntuu... Tää kädessä... Tää on aika kivan tuntunen kädessä. Jotenkin muistuttaa niin kuin... Fairwayn ja Distance Driverin vähän sellaista välimuotoa. Jotenkin se, että tämä rimmi on saman muotoinen kuin Distanceissa, mutta se on yhtä pieni kuin Fairwayssä. Mä voisin kuvitella, että tällä lähtisi aika hyvinkin. Ja siistin värinen. Mulla ei tarvitse olla yhtään tällaista viininpunaista kiekkoa vielä. Mä oon aika varma, että tätä tulee heitettyä enemmänkin. Ja... No nyt tuli sitä... Sanotaanko näin, että bulkkikamaa. Mä en tykkää. Anteeksi kaikki Method-fanit, mutta mä en tykkää. Ja vielä Hard Exo Method. Kova muovi, en tykkää. Ja jotenkin tosi tahmea muovi. Joo. No nyt löytyi kiekko, mikä ei ainakaan tule käyttöön. Niin siis Evolution Method, midrange, ihan tällainen perusmidari. 5503. Taitaa olla aika ylivakaa. En ole ihan varma, mutta voisin jotenkin kuvitella numeroista ja tästä tuntumasta. Mutta hetkinen, tää kyllä... Pitää myöntää, että tää tuntuu... Jotenkin... Mä yleensä vihaan tämän mallisia kiekkoja. Missä on jotenkin... Tää on tosi jyrkkä tämä niin kuin, rimmin ja tän... No en minä osaa näitä sanoja tarpeeksi hyvin. Mutta siis niinku... Tämä väli tässä näin on tosi jotenkin jyrkkä. Ja sitten tää on aika terävä. En yleisesti tykkää. Mut en tiedä. Tuskin tulee hirveämmin käyttöön. Mikä ihme tämä on? Miksi tässä on 2 tällaista... Ei kun, nyt mä muuten muistan, niissä jossain vanhemmissa viime vuoden
Mystery Box-videoissa, oli kans jotain tällaisia misprint-kiekkoja. Joo. Nythän mä muistan, hei. Tässä on nyt joku leijona kai. Tässä lukee Midnight Prowl. Nämä niin kuin 2 kertaan tää. Kyle Klein Signature Series Meta Origin. Mikä ihme on Meta Origin? Mä sanoisin, että on 5 tai 6 nopeuksinen midari. Mun virallinen arvaus on 5-5 -1-1. Se on mun arvaus. Jotenkin tää tuntuu siltä, että tää voisi olla sellainen tosi suora tai vähän alivakaa. Koska tää tuntuu kädessä tosi samalta kuin mun Clashin Berry, mikä on mun käytetyin midari. Tässä on ehkä vaan vähän jotenkin pienempi tää, tai niinku matalempi tämä, miksi tätä sanotaan? Tää mihin sormet mahtuu. Tuntuu, että mun sormilla on vähän jotenkin ahdasta. Mut kiva muovi. Jotenkin tuntuu pikkasen kivemmalta kuin esimerkiksi Innovan Champion muovit, mutta vähän se jotenkin pikkasen samaa tuntumaa. Ihan kiva. No nyt on värikäs kiekko. Mikä ihme? Mä nyt näytän ton vielä teille, kun mä en ole vielä edes älynnyt, mikä kiekko se on. Mutta putteri, biidillinen putteri. Ei kun tossa lukee linkki. Mä katsoin, että tuossa 7301 mietin, nyt on kyllä putterilla noin lentoarvot kohillaan. Mutta ei kun tää on tällainen, ei kun X-Out. Tää oli joku juttu. Mutta mä en kyllä muista, mikä juttu X-Out on. Varmaan joku vähän samanlainen kuin toi misprintti. No mutta joka tapauksessa, sinänsä putterilla mä tykkään suunnilleen tämän tyyppisestä muovista. Mutta mä en ole tähän mennessä ikinä tykännyt biidillisistä puttereista. Mutta, tai kun mä oon kaupassa hypistellyt, niin en ole koskaan jotenkaan innostunut niistä. Mutta pitää tuossa pihassa kokeilla, että miltä tuntuu. Hetkonen. Onko se mahdollista, että ei saa yhtään noita featured-kiekkoja? Vai saanko mä jonkun noista? Siis mitä nyt ihmettä? 2 ekaa oli näitä DNA-kiekkoja. Niitä varmaan piti olla 2, koska mä en nyt saanut enempää ainakaan. Tai ehkä niitä voi olla enemmän, en ole varma. Nordic Phenom, tää oli kiva. Mutta eihän sekään ole signature-kiekko. Ei, ihan perusjuttu. Ei tuossa ole mitään DNA-liit. Ei. Ihan perus. TD, Turning Driver. En ole ikinä muuten Turning Driver. Mä ikinä kaikki käänny vai? No. Metodi. Ja X-Out. Mutta ei tääkään. No kun mä aloin miettiä, että kun tää on linkki. Ei kun. Mä haluan oikeesti miettiä, että onko Hyytiäisen link. Onko tää joku Hyytiäisen featured kiekko? Vai onko se sukunimi edes Hyytiäinen? Vai onko se joku muu? Joku hyy. Mut ei kun se on. Täällä on erikseen Tuomasin linkki. Horizon S-Line. Okei. Okay. Ahaa. Okei. Okay. Näyttää tyhjältä, mutta nyt kun mä katselen, niin tuolla muuten, voisinko mä päätellä tästä mikä se on? Hetkone, voiko se olla droppi? Ihan kuin se näyttäisi Metal Flakeilta. Mutta toi Vanguard on kans Metal Flake. Mä en halua katsoa. Mä käännän mun katseen kokonaan tänne. Mä en halua nähdä. Okei. Mä oon niinku 90% varma tästä käsituntumasta, että se on droppi. Tai, no mä en tiedä mikä kiekko toi Vanguard on, mutta mä oletan, että se ei ole kans niinku lähäri tai midari. Ei tää ainakaan Cloudbreaker ole, sen mä tiedän. Mä en halua katsoa vieläkään. Jos tää on droppi, niin kerro se mulle kommenteissa, koska mä en vielä näe tätä.
Hei, yes! Kyllä, kyllä, kyllä. Mä sain 2 Niken kiekkoa. Aika hauska. Tää on tosiaan siis Metal Flake Horizon C-lainen. Mä en tiedä mikä tää Horizon juttu on, mutta se on niinku melkein kaikissa näissä uusissa tai näissä DNA-kiekoissa ja 2 noissa feature-kiekoissa. Niin tää on tällainen niinku jotenkin vähän sellainen, ei tahmeempi, mutta sellainen venyvä, mutta ei liian pehmeä muovi. Mutta aika hyvän tuntunen tää droppi on kyllä käteen. Oi, tää tuntuu forellakin hyvälle. Oi. Nyt on kyllä tosi tyytyväinen. En ihmettelisi, jos jossain välissä yhtäkkiä jollain videolla mä annan tämän metodin pois jollekin teistä. Jos joku edes tahtoo tätä. Hard exomuovilla metodi. Mutta kaikki muu, tuleeko niinku edes kokeiluun? Ei mulla bagissa ole tilaa kaikelle ja ei mulla ole tarvetta läheskään kaikelle. Mutta kyllä kiinnostaa esimerkiksi tää lightweight, kun mä oon vielä tällainen aloittelija. Hetkonen, tämähän on selkeästi kevyempi. Tätä pitää päästä heittämään. Pitää kattoo. Odotan innolla kyllä. Mutta mä luulen, että tämä video oli tässä. Olen tosi tyytyväinen. Ja niinku, jos ei tiedä mitä haluaa, mutta haluaisi vähän lisää kiekkoja, niin kyllä tää niinku, että kun mä tässäkin nyt mietin, että tässä tuli 1 kiekko, mistä mä oon oikeasti vähän silleen, ei nyt ollut niin kiva. Mut tuli niinku 3, 5, 7 muuta kiekkoa, mistä on silleen wow, haluan päästä kokeilemaan. Niin kyllä tää oli täysin rahanarvoinen laatikko. Että kyllä tulee aika paljon halvemmaksi. Miettii, että suurin osa näistä on kuitenkin ihan premium-muovia, että tää droppikin olisi ollut ihan varmasti, no ei nyt ehkä 30, mutta joku 25 plus, Nordic Phenom 25 plus. Kyllä tää niinku käy järkeen ostaa tällaista, jos haluaa kiekkoja. Mutta kiitos kun katoitte. Mä voisin koittaa tässä lähitulevaisuudessa päästä heittämään niinku videolle. Mutta mulla ei ole vielä ollut kenelläkään aikaa kuvata sitä mun kanssa. Tai sitten mun pitäisi kans hommata tollanen isompi tripod mun puhelimelle, mutta ei ole tullut sitäkään tehtyä vielä. Mutta mä luulen, että tässä joulukuun aikana tai sitten tammikuun alusta niin tulee ekaa heittelyvideota. Elikkä nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoit. Moikka!